Joo, mä luulen, että siis oli siirtänyt tavarat siihen isoon laukkuun. Joo. Paitsi pitääkö mun sähän tuntunut kotiin? Tuu. Että pitääkö mä ottaa se koko sihteerin laatikko tavaraa? Mutta siis mä voin tuoda kaikki tavarat kaupunkiin. Katsotaan kaupungissa sitten, että mitä otan. Ota se Joo, sirukki. joo. Joo. Samannäköistä koiraa vähän eri puolilla. Niin joo. Ja ne vähän eri väristä. Joo vähän. No joo, vähän. Mutta eihän se paljon. Ulkonäön kohdalla perustelen, kun nämä parit vai. Miten se arvotaan se suoritusjärjestys? No siis se vähän riippuu, että yleensä se arvotaan täällä, mutta meillä oli yksi ihminen, jolla on 2 koiraa. Niin mä katsoin helpommaksi, että mä niin kun etukäteen laitoin ne, että se olisi mennyt semmoiseksi säätämiseksi tässä aamulla ja hermostuneet ihmiset muutenkin, niin että se oli helpompi, että mä laitoin ne vaan sieltä suurin piirtein ilmoittautumisjärjestyksessä, mutta sen yhden henkilön ensimmäisen ja viimeisen. Mutta esimerkiksi huomenna hakukokeissa niin arvotaan vasta siellä niin kuin koepaikalla ja siellä niin kuin arvotaan se, että se on sama sitten järjestys siinä maastossa ja totissa. Joo. Ja se arvotaan siellä. Että se niin kuin, tää on, että yleensä siis silleen, että yleensä arvotaan. Ei, kun voittajat aloittaa. Kato, kun siis voittajillahan on pidempi rata, niin ei voi laittaa silleen, että alokasluokka olisi siinä 100 metrillä ensin silleen tiheesti, ja sitten tulee voittajaluokan 300 metriä, niin sitten sulla on lantimia silleen. Niin voittajaluokka aloittaa. Se erityiskoirien omistajat. Niin, ja se on vähän, se menee semmoiseen omaan kukaan. Se on Ei hyvä, että itse tietää sen ja Niin. saa toimia sen kanssa. Et sitten ei voi niinku oikeastaan, ei sen kanssa voi jatkaa. Kyllä mä ehkä uskallan nyt lähteä kokeilemaan sitä kokeilta. Mä oikeesti vaan niinku stressaan seuraavan kauden jouluna, koska en mä saa mitenkään niin silleen tossa ja tuijottamaan mua koko pätkää. Sitten mä olin ajatellut, että ne niinku on ihan vieressä toi paikalla, mutta sehän oikeesti reippaasti kaukana tuolla. Ei se ole mitenkään niinku. Ei se Nehän takossa paljon lähekkäimmin. Takossa on eri, että kun ne kaikki on yhtä aikaa paikalla, No silleen se on kukaan totta. Paitsi alokasluokassa sieltä aina joku lähtee. Toivottavasti ei kovin monesti. Joo, mutta niin kuin ollaan puhuttu monesti Mikon kanssa, niin ennen vanhaan, kun sekin rupesi kisaamaan, niin niillä oli sellaiset isot koset. Siinä oli 30-40 koiraa paikalla oloissa ja tämmöisiä. Eikä ne räyhällyt toisille eikä mitään. Kaikkia tämmöisiä oikein. Mutta kyllä se on paljon muuta. on. Poikien katsoa. Joo. Et nyt on niinku aika paljon keskitytään siihen tekniseen suorittamiseen. Joo. Siihen, että ohjeen paikka on justiin. Ja kun ajattelee, että nyt siis viimeisinkin, tai siinä palveluskoiralehdessä, kun oli taas niitä sääntöjen tarkennuksia, että koira, siitä vähennetään pisteitä, jos koira seuraa kainalta. Joo. Ja sitähän on nyt sitten, siihen on ollut se ihanne, että se koira on tossa ja tuijottaa tohon noin, että kunhan se ei hypi, mutta Joo. niin nämä on justiin sellaisia, että sitten tulee näitä sääntöhommeleita. Et enemmän keskitytään hirveästi siihen tekniseen, että se on näyttävää. Mutta eihän siis, mä vanhemman koiran kanssa, kun mä aloitin, niin meillä oli pelkästään isoja yhteisöreeniä. Joo. Et kaikki oli siellä. Nyt on enemmän sitä, että Sitä on yksi vähän yksin kerrallaan. ja joo. Sekin auttaa paljon, jos on usea. Minkä takia se on nykyisin tai yksi kerralla? No siis siinä saa enemmän niin kuin, se on ohjaajallehan se on helpompi, että sä pystyt ohjaamaan sitä yhtä paria. Mutta kun meneekin hakemaan häiriöitä nimenomaan. Ei, mutta siis silleen, että kun se on se tekninen suorittaminen. Ja sitten se, että kun ihmiset ei älyä, jos ihmiset älyäisi sen, että kun ollaan ryhmässä täällä, niin se koira viedään välillä pois siitä ja sitten tullaan uudestaan. Mutta nyt kun se menee siihen, että kaikki haluaa olla sen koko tunnin siellä koiransa kanssa, sitten ihan koulutusohjaajana menet sen ihmisen luokse, jotka on siellä niin kuin melkein tunnin ollut koiran kanssa. Ne on tehnyt koko ajan jotain. Koira on ihan piipussa. Se ei näe mikä niiden ongelma on, kun se koira on piipussa. Niin Se on ihan... siis se on niin kuin, että se on ihan
turha alkaa neuvomaan yhtään mitään, kun et sä tiedä, mikä se varsinainen ongelma on sieltä niin kuin löytää. Niin ihan sen takia, että meilläkin on paljon treenejä, että ne on niin kuin, tehdään, että pari koiraa kerrallaan siinä. Mutta sitten välillä näitä niin kuin yhteistreenejä tehdään, että sitten ei keskitytä siihen tekniseen suorittamiseen. Ei keskitytä niihin virheisiin, vaan keskitytään siihen, että koira pystyy olemaan siellä häiriössä. Me sinne kaupunkiin. Joo. Syökää ensin. Joo. Hyvä. Joo. Tuli niin paljon ruokaa. Muistuttaa, että nyt syöstä. Joo. Kaikki ruoka ei saa jäädä huomiselle. Oikein nauttii itsekin, kun ei niitä omia sitten. Miettiä niitä omia. Joo. Vähän niin kuin kesäloma niistä. Omista. Joo, nyt ei ole viime syksynä ollut kylmät kelit. Joo, nyt on eikö se ollut lokakuussa? Joo, se oli lokakuun alussa. Nyt kun on kesäinen. Joo, nyt oikein. Joo. Mä tykkään itse keväällä järjestää ja käydä itsekin. Joo, niinhän se Joo. on. Porokoiralla se Turkki, niin mä en voi käydä, jos se kesäheinä elokuun, niin se on periaatteessa ihan turha. Joo. Se kuolee siihen Turkkiin. Joo, ei, silloinhan ei. Niin, mutta ja sitten toisaalta syksy on sitten, että syksyyn mennessä mä oon tehnyt kaikki ne virheet, mitä mä voin tehdä Joo. koulutuksessa. Niin. Tätä oli pitää taukoa. Niin. Et keväällä on sellainen... Sekin erottuu nyt. Tuo oli ihana kiinni. Joo. Mutta vertaa mitään viimeistä. Nyt noin. Se meni niinku kisumelle. En mä ole silleen, että musta oli ihan... Tavoite täysin. Minusta oli ihan kiva, että toi ohjaaja oli viime vuonna mun PH-kurssilla. Ja sillä oli niinku kiinnostusta kuitenkin silleen käydä kurssikin, että ei vaan niinku... Se on kerran, jos on lähtää tämä. Mä tuossa ajattelin, että ei mua haittaa vaikka kisu ennen läpikään, mutta silloin niin missi kierrostaa, näettekö te sen pannan? Joo. Tiinki, ihana panna. Se maanantai näkyy, kuule tilasivat, että kisu ensimmäinen ja viimeinen PK. Koe, niin mä nyt täytyy panostetaan. Niin, se on hyvä, kun ei tarvii enää olla ketjukaupassa. PK-rotussilla niin voi vähän niinku... Eikö se oli ketju? Ai oliko se Oli, ketju? siis se oli PK-panna. Okei. Nimenomaan sitä justiinsa, kun se Aa. on kisun PK, niin pitää Niin. edustaa. Se on kaikki. Joo. Onko huomiseksi 2 pyssyä? Eikä mulla aina 2 koiraa. Okei. No mä jätän sitten mun pyssyn. Kellä on sulle. koirakas? Onko Laurella? Toi Saara toi tonne kaappiin mun mielestä. No siellä. Joo. Ja mä jätän sulle, annan sen mun pyssyn. Joo. Niin 2 pyssyä. Ja mulla on täys panoslaatikko siinä mukana.